on mielenkiintoinen korttipakka, sillä näitä kortteja ei ole vielä painettu. Niissä ei ole taustapuolta, eikä niissä ole kuvapuolta. Eli periaatteessa kortit näyttää tältä ennen kuin ne tulee tehtaalta painosta. Ongelma näissä on se, että näillä ei voi pelata korttia, jos ei ole hyvä mielikuvitus. Jos on hyvä mielikuvitus, niin silloin voi kuvitella esimerkiksi, että tämä kortti on pata S, tai voi kuvitella, että tämä kortti on ruutu rouva, tai voi kuvitella, että tämä kortti on vaikka hertta 10. Ongelmalliseksi sen tekee se, että jos kuvittelee vain kuvapuolen, niin silloin korteissa ei ole luonnollisesti tausta. Tosin, jos me halutaan se tausta, niin se pitää luonnollisesti kuvitella sinne korttien toiselle puolelle. Muuten tulee sekasotku. Eli jos me kuvitellaan tänne esimerkiksi punainen tausta, niin silloin ongelma on se, että pitää muistaa, että me ei kuviteltu siihen kuvapuolta. Ja kuvapuolet pitää kuvitella aina niin korttien toiselle puolelle. Jos mielikuvitus riittää, voi kuvitella kuvapuolen taustan. Kuvan, taustan. Kuvan, taustan, kuvan, taustan, kuvan, taustan. Voi kuvitella sekä kuvia että taustoja. Voi jopa kuvitella, että meillä olisi kokonainen korttipakka, jossa olisi kaikki 52 korttia. Tosin tämä on luonnollisesti vain mielikuvitusta, sillä mulla ei ikinä ole ollut näitä. Mulla on vaan tyhjiä